Tervetuloa Eumerin perhonsidonta kurssille. Tänään tehdään nutria lohiperho kaksihaaraseen koukkuun. Otetaan kymppikoon Eumerin kultainen lohikoukku kaksihaarane. Me tarvitaan 6/0 mustaa sidontalankaa, mustaa nutriaa eli rämemajavaa, sitten mustaa hyljeduppinkia, mustaa häkilää ja ei kun homma käyntiin. Kiinnitetään koukku penkkiin. Käännetään kaksihaarakoukkunen suoraan ja aloitetaan pohjustamaan koukun varsi langalla. Viedään lanka sinne koukun haaraan, mistä kaksihaarakoukku alkaa, niin viedään lanka sinne asti, niin saadaan alkaa pistää materiaali. Langan pää poikki ja ensimmäiseksi tehdään perholle niin sanottu hopee. Kierre tonne perään. Tehdään semmoinen muutaman millin matkalta hopea iskupiste ja sidotaan se tonne koukun varren alapuolelle kiinni. Nostetaan tää hopealangan pää sieltä koukun haarasta ja sitten kieritetään semmoinen 2-3 milliä pituudeltaan hopea niin sanottu iskupiste sinne perään. Sen jälkeen tuodaan lanka, sidontalanka takaisin hopeelle kierteelle. Sidotaan sieltä muutamalla kierroksella kiinni. Tällä kierteellä sitten sidotaan meidän runko myöhemmässä vaiheessa kiinni, eli se jää siihen sitten vapaasti roikkumaan. Sitten otetaan mustaa nutriaa, poistetaan tuulivillat sieltä alta. Ja nutria on todella elävä materiaali ja yksi ainoita karvamateriaaleja, mikä on ohuempaa tuolta juuresta. Se elää vedessä hienosti ja on yksi loistavimpia lohen perhomateriaaleja. Pistetään nippu koukun päälle kiinni, katkaistaan se pää tarkkaan tasaiseksi, niin ei tarvi sitten nipsua niitä myöhemmin poikki. Muutamalla kierroksella. Laitetaan tippa pikaliimaa ja nyt kun se liima ottaa sinne kiinni, niin me voidaan pikkasen nostaa näitä karvoja. Pikkasen hakeutuu ylemmäksi. Sitten otetaan punaista lankaa. Sidotaan se siihen koukulle kiinni. Muutamilla kierroksilla sillä tavalla, että se pysyy. Ja nyt tehdään sitten punainen iskupiste. Eli putti tai miksikä kukakin haluaa sitä sanoa. Eli tehdään punainen iskupiste tämän hopeen kierteen jälkeen. Monen muutaman 2-3 millin matkalle, niin tämä on se ärsyke, mihin sitten lohi viimeistään kopahtaa kiinni. Pistetään muutamia kierroksia ja langalla sitten sidotaan kiinni ja hopea kierre siellä. Käännetään tuonne takapuolelle, koska sillä sitten tehdään duppingin kiinnitys. Sitten napsastaan punainen lanka poikki. Ja otetaan mustaa hyljeduppinkiin ja dupataan oikein tiukasti. Etusormi ja peukalo painaa ja pyörittää yhteen suuntaan, ei edestakaisin, vaan yhteen suuntaan pyöritys, niin se hyvin siihen sitten langalle asettuu ja dupataan siitä pikkasen peräänpäin ja sitten takaisinpäin saadaan oikein pysyvät kierrokset siihen ja toisesta päästä muutama kierrokset. Sitten lähdetään hopeata kierrettä tuomaan muutaman millin raoilla tasaisia kierroksia, niin saadaan sille rungolle kiva näköä, mutta se myös sitten pitää sitä duppinkia siellä paikallaan. Täällä voidaan nyt sidonta neulalla tai duppinkiharjalla, niin pikkasen sitä duppinkia avata. Ei ole pakko sekään, että kala sitä sitten availee, kun se käy hampaisiin. Sitten otetaan vähän lyhyempää nutriaa. Siitä tehdään siipi perholle.
Eli tuulivillat taas pois. Haetaan sille siivelle sillai pikkasen reilu se koukun varren verran mittaa. Sitä voi mitottaa siihen ja leikataan tasaisesti pää poikki. Asetetaan koukulle sillain, ettei koukun silmä mene umpeen. Saadaan siitä siima läpi. Ensimmäinen löysä kierros kiinnitetään ja sitten siihen turvakierrokset. Sitten me voidaan pikkasen levittää kynnellä siipeen sivuille, tippa pikaliimaa ja kun tippaa tai liimattaa kiinni, me voidaan pikkasen nostaa sormilla karvoinen niin ne vähän kohoo siihen ylöspäin. Sinne voi taakse, siiven taakse muutaman kierroksen pistää lankaa nostatukseksi. Sitten pistetään etuhäkilä, otetaan häkiläsulka siitä kohti, mistä ruoto pehmenee, niin vedetään se kaljuksi. Sidotaan se tuohon koukun sivulle kiinni, sillä että se sulka kaartuu meitä kohti. Napsastaa ylimääräiset poikki. Lähdetään pyörittää alhaalta käsin ja toisella kädellä vedetään siikasia sinne perhon perää kohti, niin me saadaan ne hyvin asettu paikalle. 2-3 kierrosta. Pistetään häkilää ja sitten langalla sidotaan lukkoon ja pyöritetään siihen turvakierrokset. Siikasia voi sitten sormilla samalla sinne taaksepäin asettua mukavasti. Sitten ylimääräinen jämä poikki ja sen jälkeen pistetään piilosolmutyökalulla niin muutamat kierrokset, että lanka pysyy. Lohiperhoja kun sidotaan, niin tämä vaan kuuluu tähän. Mutta silti meidän pitää perinteitä rikkoa ja pistää pikkasen vielä pikaliimaa, niin saadaan sidos pysymään kasassa varmasti. Nyt on hei lohiperho valmis, ei muuta kuin hakeudu Lohijoen ääreen, heitä 45 astetta alavirtaa pieni nosto siimasta ja nauti elämästä. Nutria perho, eloa ja oloa lohivesille. Kiitoksia kun kattelit tätä videoa.